Tänä iltana perunan Karrei. En mä tiedä. Tuju, räkä, persek. Ai minä vai? Mä lähdin sieltä Zanzibarista tammikuussa polkuveneen. Hatti. Hattivatti! Siis palvelu. Kenen kun mä katson nää perus. Nyt on käynyt näin, että Paska puhelin on fuck. Sähköposti on. Mummolla perse 400 kilometriä. Siis mikä, tai ylikin 400. Niin mitä tekee? Mummo. Niin mitä tekee? Herra Eversti, itsesti. Herra itsesti. Herra Eversti, tämä teidän tämän päivän aikataulu. Joo. Kanarian matka. Joo. Mennäänpä perkele. Mä ostin on perkele. Askelepa ite. No miten, no siten, no miten, no siten, no miten, no siten. Mäkkärin näkkärit kokis ja sprite. Missä on snäkkärit kokis?